Sanoja, tässä, sanoja kaikkialla. Joo, tässä koitetaan tämmöistä tekohymyä kuule pistää. Eikä tarvitse olla. Ei. Ihan hyvä päivä ollut tänään. Joo. Mutta, vähän nyt väsyttää. Mutta niin, me vaan psyykataan itseämme ennen kuvausta. Joo. Herätetään peilin edessä. Irvistelee. No niin. Hepö, hepö. Joo. Paksun kissan paksut bokset. Joo, tota, kympin onnen sanaa. Ja siellä olisi puoli miltsiä tulossa meille. Onko sitä nyt uusi vai onko tämmöinen ollut ennen? Mä en ole, siis ei meillä tällaista ole. Mä just katsoin, että tää on ehkä se syksyisempi. Sitten on vielä yksi tuolla meillä plakkarissa, mutta katsotaan jonain joku, ei joka viikko onnen sanoja kuitenkaan. Ei. Meiltä toivottiin kasinoa, mutta nyt oli sillä että lähikipsalla on ollut vaan tota, niitä vanhoja samoja kasinoita, niin odotellaan, että sinne tulisi uusi erä. Jep. Uusine voittoineen mahdollisuuksia. Katsotaan voitonjako äkkiä pian. Jep. Kipsaltaan sen tuolta. Tuon näköistä. Eli kaksi koppaita puoli miltsiä ja sitten omat takas. Joo. 145 000 kappaletta. Ja reilussa joka neljännessä on voitto, kun miljoona on painettu korpuja. Okei. Okay. Aletaan raputtelemaan. Tässä onkin sitten aika paljon sitä hommaa tiedossa. Ja milläs me tänään tota, aloitellaan tämä homma? Siellä on joku Väinämöinen. Ei kun islantilainen. Mikä se on? Floki siellä. Groona Island. Niin, Floki se siellä. 87. Kalastajamies. Ja kalakalajin. Joo. Tunnistaako joku kalalajin, mikä se on? No, ehkä se netistä googlaamallakin löytyy. Ohitaimen. Mikä on Islannin kruunussa kala. Mutta tota, kirjaimia täältä alhaalta auki ja siinä on kaksi bonussanaakin sitten, jos auttamassa vielä asiassa, jos ei meinaa homma lähteä. Tätä nyt taas. Siitä tulee taas X, pehmiä B, tyhjää. Z, ruotsalainen O, T. Aikahan paljon siellä teetä löytyy. Pistäkää nyt kommenttia, jos se on se nako, se kasino, kasinoarpa, että niitä saisi tulla enemmän. Mä tykkään kasinoista. No mua on vähän kaksijakoiset. No joo, se ventti ja se pokeri nyt on vähän mitä on, mutta Voitaisi varmaan ottaa alhaalta päin raaputtamaan, niin sit sä pystyisit paremmin tarkastamaan, että joo. Onko mä pongannut kaikki? Joo, siinä on niinku käsitiellä muuten. Tehdään silloin päin. Ja mä nyt ainakaan enempää teitä sieltä. No niin. On se D. On se D. Se on siinä yhdessä sanassa. Joo. Ja taas saa kommentteihin sanoa sitten, jos meiltä unohtui joku kirjain sieltä ja olisi sana paljastunut. Tää on aina vähän tämmöistä meillä tää. Tosin kyllä minä kyllä sitten viedään kyllä aina tonne. Joo, tämmöiset kannattaa ehdottomasti viedä tarkastettavaksi. Olihan tässä semmoistakin uutista, että olin roskiin heitetty arpa ja siellä oli ollut päävoitto 250 tonnia. Joskin tällainen asia tuli ilmi sitten vähän ikävissä merkeissä, mutta tuota, ei jatka tätä alapäästä. Joo. Toivotaan, että arvan löytäjä sai voiton itse. Noita iltapäivälehtien uutisia tossa. Eikö niitä oikeesti ole? Ja kyllähän näistä joskus voittaa. Minä olen seurannut, tuli sitä 250 tonnista, niin olikohan se just se englantilaismies, jonka arpavideoita seurasin silloin, niin se taisi sen just sen 250. Se taisi ostaa uuden talon ja mitähän se muuta. Jatkoi arpojen raaputtamista. Mutta mun täytyy täällä kohtaa sanoa, mikä tää on back. Niin, ne menee tuolla vähän hauskasti, mutta ehkä siinä on joku juju. Niin kuin siinä pajatsoarvassakin. No siinä on heti alhaalla V. Kyllä tää ihmismieli vaan yrittää kovasti lähteä tuolta ylhäältä päin katsomaan, niin sulta unohtui täältä yksi V. Unohtui. Sanassa kevyt. Se
No niin, kevyt on veenkin kadonnut. En mä nyt kyllä niin päin. Mäkin tossa tosin on taipuva ja tuo kivo ja... Niin justiinsa. Arrarraa. Siinä on vielä toinen kierre. Siinä on ainakin kaksi. En pääsy vielä sinne asti. Mä oltais nyt. Niin kuin Niilo. Sinä sanoit, en minä. Niin sanon. Siellä on muuten kilo. Luitteko te kilon poliisia? Tai luitko, oliko teillä tuota ala-asteella? Kiersikö se kilon poliisi luokassa? Ja ujo piime. Ha, oliko jo sormet näppäimillä? No se ei vielä sieltä. Voi jotain jäädä kuvailemassa tätä. No niin. Mä en muista nähneeni yhtään Jiitä täällä. GGG. Eikö kalalogissa ole 2G? Joo. No nyt tuli se E. Ne alkaa olla yksi sana jo katkolla. Siinä on toinen sana katkolla. Toi I avaisi tuolta mukavasti. No. Mä en ole mukaan huomannut, että siellä olisi ollut enemmän. Ohoho. Oho. No siinä on ainakin yksi. Se on hyvin kato laitettu, kun siinä on ensin kevyt ja sitten lihoa. Eikö ne oikeasti ole enempää? Se oli vähän huono kirja. Sitä koota ja iitä ja koota kaivata. On noit sitten ällän. Sitten on vielä tuohon lihoon laittua kilo. Siellä on vielä yksi ällä siellä enkelissä. Ulassa. Niin kuin pomppu. Eli se sanoo vaan peppu, mutta kyllähän se niinkin menee.
Mulla siellä ylhäällä ainakin B:tä, mutta alhaalta en huomannut. En mä enempää näe. Joo, se on tommonen semi. Ähävä. En muista nähneeni. Ei taida olla. Ei oo sen tapaisia sanoja. Se jossain ainakin. No toi ylhäällä ainakin on se ilme, mutta... Siihen se taisi jäädä. No sieltä se tuli se uukin sitten, mutta se ei taida ihan auttaa. Ei saada vieläkään yhtään auki siitä. Saatiinpa yksi. Siinä on utu. Utu, no niin. Kolme sanaa pitäisi nyt ainakin saada sitten. Alkaa kirjaimet loppumaan kesken. Oh, no nyt tuli mielenkiintoista. Siinä on vielä yksi O siinä alhaalla. Ja vielä toinenkin O siinä alhaalla. Mä tein tämmösen kupattamisen. Joo, koska se... Selvästi haittaa se putu. Siellä ukkomiehessä yksi O. No, oliko se nyt sitten viimeinen tästä satsista? Hei, mä haluan lisää vielä. Hei! No sit varmaan niitä bonussanoja metsästämään. Niitä on onneksi kaksi. Oliko se pitkis tämän sanan löytyä tuolta? Joo. Putkea ei mun mielestä oo. Ei oo. Se on vaan... Mikä on punk? Ai joo, siis punk. Joo, mä... Se on vaan niinku... Joo. Huvila. Ei tämmöstä kään kerro. En mä muista huvila-sanaa. Ei täällä tämmöstä oo. Ei oo. Kun me sitä H-takin etittiin sieltä. Mitäs me oltais voitu voittaa? 20. Kuntia. Eiköhän me mennä harjoittelemaan sitä tekohymyä sinne peilin eteen. Toistaiseksi pitää viikko pärjätä vielä sillä tekohymyllä. Jos sitten hymyilyttäisiin ihan oikeasti. Niin. Joo. Ii olisi pitänyt tulla. Sitten olisi tullut. Se olisi avannut hyvin. Auki. Tuota K:ta mä odotin kans kovasti. Että mitä sillä A:sta, mutta jos K olisi tullut. Niin... No, ei yksinään olisi. Ei se olisi yksinään ollut. Tämmöisiä nämä vähän joskus on, tai aika useinkin. Niin. Mutta tuota, ei siinä, mä varmaan laitan tuohon muita arpavideoita tuohon ruutuun. Klikkaa siitä, jos haluat lisää samaa, ja tilaa kanava, jos haluat nähdä näitä säännöllisesti lisää. Joka keskiviikko tulee arpaa aina meiltä. Joo, ja toivoa tosiaan saa. Kyllä. Ja sitten mä vähän heitin ideaa Ilonelle, että jos olisi tehnyt välillä semmoisen nettiarpa-videon, että totta. Kommentoikaa, haluatteko te näitä perusrapsutettavia arpoja vai olisiko välillä semmoinen nettiarpospessu kiva. No, tästä tuli semmoinen 15 minuutin pläjäys. Pidemmittä puhetta ei muuta kuin moi moi! Moi moi ja mukavaa viikkoa!